Ei herranen aika. Sä taidat kyllä olla se oikein. Olma on raskaan. Mun on varmaan pakko vielä yrittää sen kanssa. Mitä tässä me? Eikö tää nyt sitten ollutkaan yhtä mitään? Mä oon niin pahallani. Musta vaan tuntuu, että se on oikein. Mitä sä katot? Hei, toi vanhoja turhia kuvia vaan. Mä en oo ikinä nähnyt tätä. Sä otat täs mua. Tarvaskella meni just inssi läpi. No mitä mä tässä näin istutaan? Nyt mennään ajelulle! Jos sä vaan heti uskallat tulla mun kyytiin.